punaiset palavat. Sammuvat ja mennään. Suompää Kaukola, Horttanainen, anteeksi, niin, joo kyllä. Ja nyt on nippukasassa, nyt tapahtuu siellä äärimmäisen taitavasti. Ja kyllä siellä mennään nurin, kyllä siinä kakkospisteen kohdalta 26 kutonen Tomi Ruoppa. Mustavalkoinen ja sitten siellä tapahtuu koko ajan hommaa, eli näin siellä mennään tuolla keskialueellakin, mennään tekemään pientä sukkua, eli selvästi näkee välieriä ja kolmelle no ei mitään, tänne on tultu katsomaan, tästä on maksettu, tästä nautitaan tiukkoja, mutta rehtiä taisteluja kärjessä 2.40 Aleksi Alanne, hänellä rengastuu ja Alanne saa kyllä siinä pikkuset noista erilaisista ajolinjoista johtuen pusua, hänellä on vasen takatassu tyhjä ja kyllähän se on, jos kokeilee kontata kotiin ja vasemmassa polvessa on melkoinen rakko, niin takana. Jos näin käy, niin se on kyllä upea suoritus. Ari Lehtonen ajelee siinä kakkosena, mutta menee Alanteen ohi ykköspaikalle ja sitten siellä Alannetta viedään kuin viinapannua. Jossain vaiheessa tuo auto ei pysy tietenkään linjassa vasen takaa rikastelemaan. Ja nyt tulee äkkipysäys. Auto lähtee suurin piirtein taaksepäin. Se on Horttanaisen Aki 326. Ja jos sitten 2.40 Aleksi Alanne musta lippu ja syy painaminen, Aleksi Alanne musta lippu syy painaminen, ja jos tosiaan sattuu tänä päivänä tuossa iltapuhteinakin